Mä oon nyt ulkoiluttanut noita mun taimia sille, että ne oli ensin 5 minuuttia ulkona, kun oli lämmintä, ja sitten 10 minuuttia ja sitten 1,5 tuntia. Ja nyt mä ajattelin laittaa ne, mitä viime videolla mä en kerennyt vielä laittaa, niin isompiin ruukkuihin. Nämä on kyllä vähän pienempiä. Niin laittaa ne. Sitten ne pääsee samalla myös vähän ulkoille, ja mä säästyn vähän siivoamiselta, kun tämän tekee ulkona, niin ei tule sisälle niin paljon sotkua. Tässä mulla on näitä pihvitomaatteja. Ne on kylvetty 3.4. Ne menee näihin nyt, koska sit kun ne siirtyy kasvihuoneeseen, niin ne tulee semmoiseen kasvatusaltaaseen. Niin sen takia ne tulee nyt tässä välissä vielä vähän näihin pienempiin ruukkuihin. Kohta tästä, mikä ihana linnun laulu. Mä en tiedä, onko mä muistanut kertoa täällä, että Denniksen äiti muutti tänne meidän lähelle asumaan. Se on just tällä hetkellä Vellan kanssa leikkipuistossa, ja on ollut kyllä ihanaa nyt, kun se asuu tässä vieressä. No niin, mä unohdin nyt sen puikon sisällä, mutta mä teenkin tällaisella tänne keskelle. Mulla tulee kasvihuoneessa ole aika paljon tomaattia, koska sitä meillä menee paljon. Me kaikki tykätään tomaateista tosi paljon, ja se on aika helppo myös säilyä. Siitä pystyy tekemään kaikkia tomaattikastikkeita pakkaseen valmiiksi, ja sellaista, niin tomaatteja tulee olemaan kaikkia vähän erilaisia. Nyt ne saa siinä vähän aurinkoa. Mun pitää laittaa tää lappu tähän, muuten mä unohdan. No, et mitä ne oli. Joku ehti mulle Instagramin puolella kauhistellakin, että teet sä aina kaikki istutut hommat niin kuin paljain käsin. Mä tykkään hirveästi, kun mä pääsen koskemaan, varsinkin kun nämä taimet on näin pieniä, niin käsin, koska musta tuntuu jotenkin, että kun on hanskat, niin mä oon vähän jotenkin kömpelö, ja sit kun nämä on niin pieniä ja heiveröisiä vielä, niin sitten helpommin saattaa rikkoa jotain tai ottaa vähän liian huonosti kiinni tai jotain, niin mä tykkään kyllä tehdä paljain käsin. Ja kynsiharja on tosi kova juttu aina näissä istutushommissa, niin saa kynnen aluset sitten puhtaaksi. Vain kun se näyttää pieneltä siellä. Hyödyksi mä säästän kaikki tämmöiset muoviruukut, mitä tulee noissa, jos ostaa vaikka jonkun kaupan amppelin tai jotain, niin säästän ne. Ne kestää jonkun aikaa, ei montaa vuotta, mulla yleensä halkee ja hajoo ne, mutta jonkun aikaa ne kestää vielä, pystyy uusia käyttämään. Laitan vielä pari tomaatit näihin isompiin. Ihanaa, kun tällä kertaa ei ole tätä muuta sotkua sisällä.
Jep. Kivasti. Se tärisee vähän. Niin siksi kotittikin kivasti. Nyt se on oikein niin paljon. Me heitään rakentaa oikeastaan vaan viikonloppuisin, niin me yritetään nyt tämän viikonlopun aikana tehtyä toi, että saataisiin tehtyä toi valu. Ja sit mä aloitan sillä aikaa, kun se kuivaa, niin mä aloitan tekemään semmosia kasvilaatikoita tohon kasvihuoneen ulkopuolelle. Ei vielä sisälle tulevia, mutta ne, mitkä tulee siihen pihamaalle, mihin tulee sitten porkkanat ja kurpitsat ja ne. Niin, mä aloittaisin rakentamaan niitä. Olisiko tuossa hyvä paikka? Joo. Se on oikein. Sitten. Tämä on sen toisessa pessunneessa. Mulla on tämmönen vanha rodon, niin mä oon säästänyt sille kahvipuruja. Oho, se tykkää niistä. Täällä on kahvia. Oi ihana. Haluatko kokeilla? Joo. Tule. Ja lisää, sit saat laittaa vettä. No ei valmista sellaista. Nyt kun ei jättä enää, niin voi sanoa Albertille. Mä kyllä jaksaa. Sen minä uskon. Koska mä olen niistä työn juhlaa. Tämmöstä hienoa työtä mä teen. Siin.